viimeiseksi. Ja sitten Sarsa kaatuu. Ja mennään jäljellä. Kiukko menää kiinni. Pystyykö hän tulemaan tuolla viimeiseen mutkaan? Suomen johto on 3 metriä. Suomi on voittamassa miesten olympiakultaa, jos Sami Jauhervi työntää tässä työdellä. Voi riemun päivä! Voi riemun päivä! Suomi voittaa! Sieltä ei vielä tiedä. Suomen kiukko on tuolla. Ei saa kiinni. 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 Suomi voittaa! Jauhervi voittaa! Edellä maailmantokuunin väliaikaa, hurjaa vauhtia mennään. Ja uimarina Jani Sieminen, hän on ylivoimassa johdossa tällä hetkellä. 2 varttolomittaa eroa, kukaan ei voi hänelle mitään. Nyt ollaan puoli altaan välissä ja Jani Sieminen ottaa ylivoimaisen voiton. Ja nyt on vain siitä kiinni, että pystykää maailmantoksen. Ja väliaika oli sitä luokkaa, että kyllähän pystyy. Mamma mia, mikä uinti. Katsokaa tuota valtavaa eroa. Jani Sieminen pyyhkäisee maailman ennätyksen. 1.58.16. Fantastinen uinti. Uusi maailman ennätys. Hurja tulos! Suomi on maailmanmestari! Ruotsi vielä yrittää! Yllys torjuu! Liput liehuvat! Klubben huutaa! Suomi voittaa maailmanmestaruuden! Suomi ottaa MM-kultaa! Se on siinä! Se on siinä! 4-1! Suomen historian ensimmäinen MM-kulta on varmistunut! Ja katsokaa tätä meteliä! Katsokaa tätä rypälettä, mikä on syntynyt Suomen maalille! Suomi on maailmanmestari! Suomi voittaa! Se on kyllä pelottavin tilanne. Onko peiskaar? Ei vaan suuhun. Suomahan nyt on räjähtänyt rengas. Oho! Tämä epäonni tietää kyllä sitä, että nyt Mika Häkkisellä on maailmanmestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailmanmestari! Mika Häkkinen on maailmanmestari! Kaudella 98 Suomahan joutuu keskeyttämään. Liput salkoon! Nyt saa tuulettaa! Nyt saa tuulettaa! Mika on maailmanmestari, Keke! Se on totta! Mika on maailmanmestari! Suomahan on pelattu pois! Loistavaa! Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa! Kaikki hyvin! Kaikki hyvin! Mika on maailmanmestari! Ja siinä se näkyy! Mieletön tilanne! Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Loistavaa! Emme tällaista... kilometriä täällä uran päämatka ja nyt se palkinto on tässä. Hän on 5. suomalainen mies, joka voittaa henkilökohtaisen olympialaisen kultamitalin ja saa siitä vielä Suomen lipun käteensä. Näin 34 vuoden odotus päättyy. Mika Myllylä on hiihdon olympiavoittaja. Kukaan muu syvällä sisimmissään kuin Mika Myllylä tiennyt sitä, että näin tässä käy. Kaikkien aikojen suomalaissensaatio, se on minun mielestäni aivan päivänselvä asia. Tällaista urotekoa, siis nimenomaan uroteon varsinaisessa merkityksessä, ei ole nähty kuuna päivänä, ei ikinä. Ei ole nähty, ja Janne Holmeen painaa siellä takasuoraa. Tämä on melkein kuin oikein pikamatkalla oltaisiin, kun Janne Holmeen vetää viimeisiä satoja metrejä Münchenin olympiastadionilla. Ja tuo Suomeen ensimmäisen Euroopan mestaruuden näissä kilpailuissa. Matkaa on maaliin 200 metriä. Matkaa
painaa maaliin 200 metriä tällä samalla stadionilla, jossa todellakin 30 vuotta sitten suomalainen kestävyys juoksi. Juoksu koki noin tunnin aikana loistavia ilonhetkiä, mutta nyt on IF Oulun mies tehnyt sellaisen tempun, että tämä 40 000 ihmismassa ei olisi ikinä voinut myöskään uskoa sitä, että Suomi ottaa maratonilla Euroopan mestaruuden vuonna 2002. Janne katsoo, että siinä menee miehiä, mutta he miehet menevät vasta viimeistä kierrosta. Janne Holmeen tulee maaliin ja voittaa Suomelle Euroopan mestaruuden! 2:12:15 ja vuosikymmenten sensaatio suomalaisessa... Keskisalon ryhmän viimeisenä, mutta hyvin kuitenkin mukana kuvassa ja 2:32 numerolla. Siellä tällä hetkellä rynnistää sitten José Luis Blanco, Pariisin EM-kisojen kahdeksikko. Ja nyt alkaa siitä tapahtua, kun lähdetään hetken kuluttua viimeiselle kierrokselle. Blanco mistää selvästi sen verran paljon pökkää pesällä, että ero alkaa syntyä. Nyt Jukka mukaan ryhmään, mutta Bovic putoaa. Toinen itävaltalainen putoaa, keskisalo todentelee vielä asemiaan. Hän on hyvin kuvassa mukana, Blanco johtaa, Muhammed kakkosena, Tarii kolmantena. Sitten on Brell. Keskisalo nousee tällä hetkellä jo viidenneksi. Ja Keskisalo on loistavasti mukana vielä kamppailemassa, kun José Luis Blanco painaa takasuoralla. Mustafa Muhammed kakkosena, Tarii kolmantena. Keskisalo nousee edelleen. Tekeekö Keskisalo tässä sitten kymmen paukkua, kun vauhti on ollut tällainen? José Luis Blanco vetää naama irvessä. Muutama metrin johdon. Keskisalo nousee toiseksi. Tarii on kolmantena. Herranen aika, mitä tekee Jukka Keskisalo? Hän kiinnittää ohi José Luis Blancon. Vesiestö. Ja nyt anna mennä Jukka. Tässä on tulossa kaikkien aikojen paukku. Jukka Keskisalo johtaa kilpailua. Loppuspäivän kamppailu. Keskisalo johtaa. Mitali tulee Suomeen, mutta tuleeko kultaa? Jukka Keskisalo painaa Euroopan mestaruuteen. Tämä on ihmeellinen asia. Keskisalo voittaa Euroopan mestaruuden. Aivan hirvittävä paukku. Jukka Keskisalo on Euroopan mestari. Maailman mestari, ja kyllä se Suomen yleisurheilulle on kaiken kaikkiaan ja kokonaisuudessaan äärimmäisen merkittävä asia. Ja sitten Tero Pitkämäki lataa vielä viimeisen heitto, se lataa nyt sitten vielä oikein kilpailun ja juhlan kunniaksi, sellainen oikein todellinen tervehdys japanilaisille katsomalle. Tero Pitkämäki, 24-vuotias suomalainen, voittaa maailman mestaruuden, siitä lähtee Tero, viimeinen heitto, noin se nousee taivaan tuuliin, menee korkealla. Ja suomalaiset keihäsperinteet saavat jatkoa. 87 Seppo Räty, 91 Kimmo Kinnunen, 99 Aki Parviainen ja 2007 Tero Pitkämäki. Nurmon urheilijat 99, 90! 33 on tämän vuoden maailmanmestarin voittotulos ja se tulee viimeisellä. Joselle Mäkiviikon voitto. Vuonna 2002 Mäkiviikon voitto. Vuonna 2003 tuli Mäkiviikon voitto. 2005 ja 2006 Janne Ahonen on korkanut Mäkiviikon. Eli 4 Mäkiviikon voittoa Janne Ahosella. Kuningas Kotkalla on taskussa. Ja Jens Weissblok on hänen rinnallaan 4 voitossa. Ja nyt haetaan 5. Tästä lähtee Kuningas Kotkan hyppy historiaan. Ja Janne pitää pintataan. Janne pitää pintataan! Siinä
se on! Viides väkiviikon voitto on Janne Ahosen heiniä ja legenda on syttynyt. Onko tässä kenties kaikkien aikojen mäkikotkaa? 136 metriä. Janne ei jätä mitään sattuman varaan. Ja näin on tilanne, että Morki joutuu tunnustamaan papan vielä kovemmaksi. Ja tässä, hyvät katsojat, hypätään mäkihyppyhistoriaan.